Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt tässä on vähän parempi kuvakulma. Mutta tämän videon aiheena on, että missä mä oon ollut ja kuulumiset Amerikasta. No. Aloitan siitä, että mä olin Amerikassa. Mä lähdin sinne... Milloin se oli? Mä en edes muista milloin se oli. 12. Eli ennen joulua lähdin Amerikkaan ja olin siellä 3,5 viikkoa, joten mä tulin sitten 15-16 päivä takas Suomen maalle. Ja Amerikan reissu meni hyvin, mutta mä koitan löytää tähän klippejä sieltä Amerikasta, mitä kaikki me ollaan tehty. Ja koitan löytää, jos löytyis video siitä, kun mä lähdin sinne, koska siitä mä muistan ottaa ääni muutaman pätkän, mut sit se hyppää tosi paljon lentokoneesta ihan jonnekin muualle. Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä lähden Chicagoon, eli Amerikkaan, tai Yhdysvaltoihin, miksi sen nyt haluaa sanoa. Mun lähtee juna 12, kello on nyt jotain 11. Mä söin just aamupalaa ja vaihdoin kivat vaatteet. Ja sit mä menen Helsinkiin 9 yöksi ja sit mun lähtee lento seuraavana aamuna tosi aikaisin sitten Chicagoon. Ja Lontoon kautta vielä mennään. Mä pelottan, että mä jään sinne Lontoon lentokentälle. Mutta toivottavasti pidätte videosta ja toivottavasti muistan kuvata jotain. Mutta saattaa olla, mua jännittää niin paljon, tai sitten mä vaan unohdan sen koko jutun. Että ei saata tulla esimerkiksi Amerikasta mitään, koska siellä on niin paljon nähtävää ja silleen niin kun ei ole aikaa miettiä, että kun pitäisi kuvata. Joo, mä pääsin lentokenttään hotelliin ja täällä on... Mai! Mikä sun käyttäjänimi oli? Mikä mun käyttäjänimi on? Tuisku. Tuisku Sleistalli, joo. Jatketaan. Jatketaan. Koostaa ruisleipää. Ja nyt me ollaan Burger Kingissä. Ruisleipä. Se on se tärkein. Ja ruisleipä. Ihmiset, tässä on nyt paljon tapahtunut. Anna lähti takas. Tai Tuisku Sleistalli lähti takaisin. Takaisin kotiinsa ja mä oon nyt hotellilla Lunisessa. Ei tässä nyt näy mitään, mutta okay. Tämmönen ihan peruskiva. Jenska, nyt tulla vessa. Toi ihmeellisen näköinen ovi. Sisältäpäin. Mut joo, mä oon täällä. Se on mun tosi hyviä herkkujani. Ja meen pian nukkumaan. Kello on siis vasta 8, mutta mun herätys on 4. Mä katsotaan, jos mä kuvaan siitä jotain. Musta tuntuu, että en. Koska musta tuntuu, että olen niin stressaantunut asiasta. Että mun täytyy lentää ensimmäistä kertaa yksin. Joten... sit tulee tosi mielenkiintoista. Niin kuin mä aina sanon jokaisessa asiassa mun videossa. Ja... joo, sit tulee tosi mielenkiintoista. Me nähdään, miten se menee. Mä päivitän sit tähän niin kuin loppuun viimeistään Yhdysvalloista jotain. Ehkä myös Lontoosta ja niin kuin aamulta. Mä en tiedä, milleen mulla on aikaa ja kuinka paljon mä muistan. Muistan, että mä hoen tota. Niin se varmaan niin kuin on. Täällä on yksisarvisjatskia, mutta sit se sanoi, että siinä ei ole oikeeta yksisarvista. Mitä? Joku sanoo Suomi mainittu. Eli se on sen Gateway Artsin tekijä. Oersuntia. Eero on syntynyt Suomessa. Siis näitä klippejä on vaan tosi randomista, eikä niillä ole mitään järkevää selitystä. Mutta mietin, että mä olisin tehnyt siitä videon, mutta sitten ei koskaan tullut mitään. Tietenkään. Voitsi siinä ekana iltana mä sain aika hyvin kuvattua. Sitten Amerikan jälkeen tulin Suomeen
Ja tammikuun lopussa minun isäni menehtyi pois. En ole tähän aukaisemaan koko juttua ja kertomaan miten tai miksi tai tälleen. Mutta on ollut rankkaa ja en ole vaan yksinkertaisesti pystynyt tekemään videoita. Ja toivottavasti ymmärrätte sen, että ei ole tullut videoita sen takia. Mutta nyt hautajaiset on pidetty, kaikki on silleen suurin piirtein hoidettu, niin nyt mä ajattelin palata videoiden pariin. Ja mä haluaisin tän selittää teille, että ei sit vaan niin kun tule mitään kysymyksiä, että missä niin kun mä nyt asun tai niin kun tämmöistä hämmennystä, niin selittää sitä kaiken kerralla. Tällä hetkellä minä asun omassa asunnossani, tai no vuokra-asunnossa, ja asun siis yksin ihan omassa kämpässä. Ja täältä ollaan tekemään videoita. Voin tehdä esittelyvideon sitten, kun mä saan tavaroita vähän enemmän niin kun omille paikoilleen. Ja sitten teidän täytyy ehdottaa, mitä kaikkea muuta videoita haluatte. Vennyn kanssa on tulossa videota ensi viikolla. Mä editoin sieltä My Dayn tai Amerikan herkkujen maistuvan videon. Siellä on jompikumpi tulossa. Me tehtiin Vennyn kanssa Vennyn kanavalle postivideokin. Se löytyy tosta. Ja kaikkea tämmöistä. Mutta kaikkea uutta on tulossa. Ja mä mietin, että... Voi mä sanoin jaa. Mutta mä mietin, että mä tekisin myös hevosaiheisia videoita enemmän. Ja esimerkiksi tois semmoisia videoita, missä mä kävisin ehkä testaamassa ratsastuskoulua tai jotain, jos tämmöisiä on kiinnostusta. Mutta tää oli vaan tämmönen nopea selitysvideo, missä on ollut ja mitä on tapahtunut, mutta tästä eteenpäin ja katsotaan mitä tulemaan tuo. Milleen se sanotaan? Mä en tiedä. Ja olen tulossa Vennyn kanssa hevosmessuille. Ne on, olisiko ollut 15-16 päivä tai joku tämmönen pari päivää viikonloppuna huhtikuussa. Niin, tullaan Vennyn kanssa sinne. Yritetään varmaan tulla koko viikonlopuksi, mutta ei olla varmoja vielä, miten tehdään. Mutta yritetään tulla koko viikonlopuksi. Ja joo, ei tässä kai muuta ollut, mitä muistaisin nytten. Tää on tämmönen nopea video, että missä mä oon ollut ja mitä mä oon tehnyt. Ja kuulumiset Amerikasta tämmönen ja mitä tulevaisuuden pitää. Ja tämmönen pieni selitysvideo tähän kohtaan. Pitkästä aikaa. Mä en tiedä koska mä viimeksi tein videon. Sitten varmaan kuukausi tai kaksi. Kiitos kun katsoitte videon. Mä lähden tästä editoimaan tätä videota ja sitten sen jälkeen heti sitten Amerikan maisteluvideota tai My Dayta. Ja me nähdään sitten ensi videossa. Moikka! You've seen the moon and its darker side. I can feel the gravity. The forces pull between you and me.